Luku numero 1. Revi se vaan auki, ei sillä ole väliä. Okei. Sä arvasit oikein. Vuoden 2025 vuoden peli, niin mä luulen, että toi on aika hyvä. Tää on just 2 pelaajalle. Kato. Ok. Astu lentokoneen ohjaimiin te yhteistyötä luotettavan työparisi ja laskeudu maailman monille lentokentille. Täällä on niinku lentopäiväkirja. Ja sitten täällä on laskeutumismenetelmäkirja. Mä voisin pyytää lupaa laskeutua. No heitä. Sait 6. 7. Minun nimeni on Kaapo ja otan teidät mukaan lennolle kohteeseen Shanghai. Ei ollut Shanghai. Eikö? No niin, ensimmäinen luukku on avattu. Onks mitä arviota heittää 0–5? Mikä oli niinku arvosana tälle luukulle? 5. Suoraan 5. 5. No, seuraavasta luukusta sit paljastuu mitä paljastuu. Et ota tili seurantaan, niin näet mitä sieltä löytyy.